Mä oon nähnyt sitä kiertelemässä jonkun verran netissä. Mä taisin muutama vuosi sitten nähdä sen Facebookissa tai jossain vastaavassa sosiaalisessa mediassa, että sitä mainostettiin. Ja sitten tänä vuonna mun tuli niin kun ensimmäistä kertaa vasta niin kun into osallistua. No oikeastaan siitä, että mä itse tykkään just maalata. Ja mä ajattelin, että jos mun täytyy itselleni keksiä sellainen kesäduuni, josta mä oikeasti tykkään, niin sit se liittyy maalaamiseen tai tällaiseen ylipäätään niin kuin taiteelliseen tekemiseen. Mä oon täällä kuukauden. Mukavinta on ehkä tää ilmapiiri. Mulla on siis aivan loistavat työkaverit ja mulla on aina mukava tulla töihin. Mulla ei ole kertaakaan ollut sellaista kesätyötä, jossa mä oikeasti niin kuin mulla on oikeesti hyvä fiilis aamulla lähteä töihin. Näitä töitä tulee vähän joka puolelle täällä Vanhankylänniemessä. Mä tällä hetkellä työskentelen tällaisten turistikarttojen, tällaisen ole tässä karttojen parissa. Ja yksi tulee esimerkiksi tähän kartanolle, yksi tulee tuohon tienvarteen liitopajan luokse ja yksi menee karavaanialueelle sitten, kun ne on tosiaan valmiita. Yhden työn mä oon saanut jo valmiiksi. Se on sellainen kuvausseinä, jossa voi siis reiästä laittaa pään. Tosiaan läpi ja sitten ottaa kuvan, niin se on tuolla rannassa tälläkin hetkellä katsottavissa. Mä suosittelisin Keksi kesäduunikampanjaa ihan kaikille, jotka haluaa kesätyötä. Ja varsinkin sellaisille ihmisille, jotka kaipaa sellaista oman näköistä työtä. Just sellaista, niin kun, joka oikeasti kuvaa sua itseäsi.